Oikein mukavaa perjantai-iltaa ihan kaikille tasapuolisesti. Tässäpäs ajattelin vetää sitä hetulaan tällaisen Trattoria Alfredo Deliziosa salamipizzan. Tässä on 3 kipaletta, 2 on vielä jäljellä. Tässä on 1 sitten lämmitetty. Kyllä, tämmöstä ajattelin vähän testailla. Salamipizza, pakaste, paistettu kiviuunissa. Joo. Siinä on sitten aika viliposta saskiaa 0,5 litraa. Ja siinä on sitten sweet chili sausea. Mutta nyt ihan testailemaan ilman sweet chili sausea. Tässä samalla tämmönen pienoinen perjantain iltapala. Ois saanut pikkusen muutaman minuutin olla pidempään tuolla uunissa. Olisi varmaankin semmoinen rapea pohja tullut. Joo, paistoaika, pehmeä pohja 10-12 minuuttia, rapea pohja 12-15. Ja tämä oli juurikin ehkä noin 10 minuuttia. No, eikä se nyt niin vaarallista ole, vaikka pohja ei olekaan mahdottoman rapsakka. Kyllähän tässä salami maistuu. Ylläri pylläri. Mikäs tässä sitten pitäisi maistua? Tonnikalanko? Aika tämmönen perus. Peruspakastepizza. Mut pikkusen kun olisi antanut olla pidempään uunissa, niin olisi pohjastakin tullut sitten semmonen rapea. Täytettä. No joo, ihan silleen kohtuullisissa määrin. Sitten arvosanan vuoro tämän analyyttisen arvioinnin jälkeen. Tuota. Mm. 3/5. 3 kiekkoa. 3/5. Joo. Että eipä tässä nyt oikein hirveitä moitteita ole. Mutta ei myöskään ihan hurjalla tavalla hivele ainakaan galen.
makunystyröitä. Entäpä sitten, kun sweet chili sausea laitetaan. No nyt voisi ehkä pisteet nousta 3,5/5. Vähän tuli parempaa makua. Nämä reunat kyllä aika rapsakat. Ja liiteristähän näitä saa, kuten myöskin näitä. Juu, minä tässä jatkan syöpöttelyä ja tällä lailla. Niin, tähän loppuun itse asiassa no, kaksikin mainostusta. Toinen on YouTube-kanava. Mikä se nyt oli, herranjestas? Toi Kudeeko se nyt oli? No, mä laitan sen linkin kumminkin tuohon alapuolelle, niin käykäähän tsekkailemassa. Kyllä se Kudee taisi olla. Kudeen kanavaa. Ja tota, tilatkaa jos haluatte. Siellä on ainakin osa videoista, niin ehkäpä hieman, sanoisinko, varttuneemmalle väelle suunnattua häppändeeliä otetaan ja tällä lailla. Hyviä videoita, tykkään, mä tykkään kyllä katsoa. Että käykäähän katselemassa ja tilatkaa, jos siltä tuntuu. Ja sitten huvikseen tuossa eilen illalla katselin Seppo Rädyn twiittejä. Siis en ole pitkään aikaan nauranut niin paljon kuin nauroin eilen illalla. Siis aivan jotain uskomatonta. Mulla on vesi lenti silmistä suurin piirtein. Jos ei lentänyt, niin valuu ainakin. Et siellä suosittelen kyllä, käykköhän katsomassa. Googleen vaan Seppo Räty. Sieltä löytyy sitten hänen Twitter. Perskule. No, aukenepa se nyt kerrankin sillä lailla, että ei. Ei sylissä ole. No, hampaat auttaa. Niin sieltä löytyy sitten Sepon Twitter-systeemit. Mitähän siellä oli niitä kaikkia? Yksikin jotenkin meni. Lähettäkää nyt herran jestas tuolle Räikköselle joku tärpättiä, että saa pyyhittyä nuo tussilla piiritet paskakoukareet käsistä. Ilmeisesti tarkoitti Kimin tatuointeja, mitä on hänellä käsissään. Tai ainakin toisessa kädessä taitaa olla. En muista, onko molemmissa. Että kyllä siellä on melekosta tekstiä. Käykää lueskelemassa. Ja laittakaa kommenttia, alkaako vesi vuotamaan. Joo. Minäpä uskon, että tällä videolla alkaa ruveta olemaan nyt jo pituutta ihan tarpeeksi. Minä jatkan syömistä ja pistän
tästä nämä pakkaseen. Kylläkään näitä olisi varmaan parikin. Jopa nämä kaikki kolmekin kerralla voinut vetästä, mutta eiköhän se tämä yksi riitä. Tämmöinen pikkuinen perjantain iltapala. Saattaa olla, että vähän tuossa moksujakin moksauton, niin mahtuu sitten nestettäkin tuonne mahaan. Ei ole pelkästään deliziosa salami pizzaa täynnä koko maha. Nyt näihin kuviin ja tunnelmiin mukavaa perjantailan jatkoa kaikille. Moi moi!